Tervetuloa Tekoäly nyt podcastin jaksoon. Tämä on toinen otto ja nyt me otamme vakavasti, koska tänään meillä on kaksi Karoliinaa. Kanssani studiossa Karoliina Hagman. Mahtavaa olla täällä Kaiman kanssa ehkä ensimmäistä kertaa Kyllä. Podcastin historiassa. Koska meillä on tänään mukana keskustelemassa tekoälystä Karoliina Kettukari, OP Pohjolan tekoälyyksikön johtaja. Tervetuloa. Hei, kiitos. Oikein mahtavaa olla täällä ja myös Kaiman kanssa. Just näin. Tämä on aika harvinaista, voi sanoa näissä tämän aiheen parissa, niin iloitaan siitä tänään. Ehdottomasti. Me ollaan tosi iloisia, että ollaan saatu sut vieraaksi. Sä oot pitkän linjan Modern Work-tekijä ja nyt OP Pohjolalla vedät teidän tekoälytransformaatiota. Teillä on varmaan yksi Suomen näkyvimpiä transformaatioita menossa ja tänään me tullaan pureutumaan monelta kantilta siihen, erityisesti tietotyön tekoälyyn ja miten sitä tehdään. Ihan mahtavaa. Sitä ollaan tässä nyt muutama vuosi viety vauhdilla eteenpäin ja uskon, että meillä on aika paljon juteltavaa tänään. Meillä on aikaisemmissa jaksoissa ollaan puhuttu tekoälytransformaatiosta ja Philip hienosti totesi tämän englanninkielisen termin everyday AI. Ja mä tuossa jo verhoissa totesin meidän Karoliinalle, että mä aion kyllä tänään mahdollisimman paljon pyrkiä saamaan meidän kuulijoille niitä sun kokemuksia. Te olette isolle joukolle OP-laisia, OP-ryhmäläisiä vienyt työkaluja käytäntöön, mitannut sitä, kun ihan sitä arkea. Et juuri kukaan ei ole yhtä massiivinen kuin te, mutta ihan samojen asioiden äärellä painitaan organisaatioissa. Ihan alkuun kerro vähän siitä, miten te olette vienyt, nyt mä puhun vaikka työkaluja, aina onko tekoäly vain työkalu, mutta puhutaan kuitenkin niistä assistenteista, millä sitä työtä tehdään, niin miten te olette vienyt sitä arkeen ihmisille? Me ollaan aina oikeastaan oltu semmoinen edelläkävijä talo, voisi sanoa, että pitkään haluttu ottaa nopeasti käyttöön uusia teknologioita, hyödyntää kaikkea uutta ja kivaa. Ja nyt sitten, kun tämä generatiivinen tekoäly tuli muutama vuosi sitten, niin silloin jo, en itse silloin vielä ollut OP:lla, mutta rakennettiin omia chattibotteja, jotka itse edelleenkin on meillä käytössä. Ja sitten taas ollaan Microsoft-talo, niin kun Copilot tuli saataville, niin heti ensimmäisen joukossa 23 loppuvuodesta lähdettiin siihen mukaan. Ja nyt sitten itse hyppäsin OP:lle pari vuotta sitten, ja käytännössä siitä lähtien hyvin vahvasti ollaan jalkautettu nimenomaan Copilottia ja tätä meidän omaa Maiju AI-chattia jokaiselle työntekijälle. Eli noin 15 000 työntekijää meillä nyt sitten näin parin vuoden jälkeen käyttää tekoälyä aktiivisesti siinä tietotyössään. Tämä on podcast, mistä puhumme asioista niiden oikeilla nimillä. Copilot-krapula siitä, kun Copilot tuli, niin sehän oli niin huono, että sille ei saanut heittää edes vesilintua. Ja sitten monilla tuli se, että kerro jotain siitä. Ehkä se oli myös yksi syy siihen, että miksi me lähdettiin rakentamaan myös sitä omaa chattibottia Copilotin rinnalla. Mutta mä oon elänyt Microsoft-maailmassa itse todella pitkään ja on hyvin tyypillistä, että tuodaan tuotteita isolla hypellä markkinoille ja vuosien varrella ne kehittyy paremmaksi ja paremmaksi. Eli tavallaan se vaatii semmoista kärsivällisyyttä, joustavuutta, paitsi IT-osastolta, paitsi HR-osastolta, joka jalkauttaa kouluttaa sitä, mutta myös käyttäjältä itseltään, että hei, se työkalu pystyy tällä hetkellä tekemään A, B ja C, mutta ehkä puolen vuoden päästä, saati sitten 2 vuoden päästä, se on ihan eri luokkaa. Mutta kyllähän ne alkuvaiheet oli aika rajatut, mitä sillä oikeasti sai aikaan. Mekin tehdään muutosta tietysti asiakasorganisaatioissa, niin kun se muutos tulee aina kaiken muun päälle, tavallaan, että jos me nyt, kai me voidaan kaikille meille laittaa semmoinen kuitenkin tietyllä tavalla IT- ja teknologiahattu, niin me ollaan totuttu siihen, mutta kun me mennään sinne, on se sitten pankkiiri tai luottoihminen tai aspas tai missä vaan, niin se tulee tavallaan kaiken muun päälle. Ja silloin, jos sille annetaan kaistaa ja sitten se ei toimi, tavallaan se rekyyli, mikä sieltä tulee, niin miten te esimerkiksi tänä päivänä, kun te viette,
mitä tahansa, on ne sitten agentteja tai avustajia, niin miten teidän tiimi pyrkii niin kuin löytää, että se on riittävän yksilöityä ja relevanttia juuri sille yleisölle? Me puhutaan ehkä 2 eri tasosta. Eli toinen on se tietotyön tekoäly, missä jokainen työntekijä pystyy hyödyntämään näitä tiettyjä yleisiä tekoälytyökaluja työssään. Ja sitten on liiketoimintaprosessit, vaikka asiakaspalvelussa ne asiakaspalvelujärjestelmät ja prosessit sitten, joihin uitetaan tai tuodaan tekoäly mukaan. Ja ehkä nämä on 2 vähän erityyppistä käyttötapausta. Eli siinä, missä voidaan hyödyntää tekoälyä vaikka viestin muokkaamiseen, kääntämiseen, tiedon etsimiseen, niin se on aika semmoista, sanoisinko mä nyt jälkikäteen, aika helppoa, koska ihmiset on ollut siitä etenkin niin innoissaan. Eli on haluttu, että tullaan kertomaan, on haluttu tulla esittelemään, ja meillä on paljon myös esimerkiksi tukiverkostoja tähän, että saadaan se sinne lähemmäs työarkea. Sitten kun mennään niihin liiketoimintaprosesseihin, niiden kehittämiseen, niin silloinhan se on aika valtavakin kokonaisuus, valtava hanke. Ja silloin tekoälyä ei erityisesti pitäisi ajatella ylimääräisenä kerroksena, vaan että miten me saadaan rakennettua se sisään siihen kaikkeen työhön. Ja kyllä meillä on ollut tässä tekoälymuutoksessa koko ajan semmoinen tavoite, että tekoäly arkipäiväistyy. Että ehkä mun työ on tehty sitten, kun meillä ei enää ole tätä tekoälyyksikköä. Miten sä mainitsit, että teillä on tekoälyagentteja, te olette rakentanut paljon itse tekoälyagentteja, teillä on paljon tekoälyä siinä jokapäiväisessä tietotyön tekemisessä mukana, niin voiko sä kertoa muutamia esimerkkejä, minkälaisia agentteja te olette rakentanut ja miten te käytätte? Jokainen työntekijä meillä pystyy itse tekemään agentteja sen Copilotin Agent Builderin avulla, ja niitä on tuhansia meillä tällä hetkellä. Toki aika paljon niistä on sitä, että ihmiset kokeilee ja haluaa testata, ja todella hieno, että he niin kuin oppii käyttämään ja oppii ymmärtämään agenttien elämää. Ehkä niissä yksi semmoinen paras esimerkki, mitä meillä todella aktiivisesti käytetään, on tämmöinen johdon sparrausagentti. Eli sille on syötetty ihan intrasta meidän coachausohjeita, johtamisen perusteita, eli kaikki saa sen saman tiedon samanlaisena, ja sitä pystyy käyttämään kuka tahansa muukin kuin johtaja, jos valmistautuu johonkin vaikka haastavaan keskusteluun tai pitämään jonkun esityksen meille. Tästä on niin suora silta, että ei pelkästään johdon agentit, vaan te olette hienosti saanut sitä viestiä läpi ja jakaneet siitä, että teillä on johdolla on omat coachit. Joo, eli meillä on jokaisella johtokunnan jäsenellä oma tekoälycoachi. Heillä on coachaustaustaa, eli ei teknologiataustaa. Ja meillä on ihan systemaattinen järjestelmä, missä sitten coachattavat ja coachit tapaavat muutaman viikon välein. Käydään läpi esimerkiksi uusia ominaisuuksia meidän työkaluissa, saadaan kotitehtäviä, niitä tehdään. Ja toki sitten myös puhutaan tästä koko meidän organisaation tekoälymuutoksesta. Ja tässä ehkä niin kuin mielenkiintoista on se, että me ollaan aloitettu tämä viime syksynä, ja me ollaan ehkä siirtymässä siitä henkilökohtaisen coachauksen tasolta organisaatiocoachaukseen. Okay. Eli nyt sitten kun kaikilla alkaa olla yhteinen ymmärrys siitä, mistä puhutaan, millä termeillä, mikä on mahdollista, niin meidän on paljon helpompi lähteä miettimään, että miltä vaikka nyt sitten jonkun tietyn liiketoiminnan tulevaisuus näyttää tekoälyn myötä. No nyt tämä on semmoinen, nyt kaivaa virkamerkin esiin ja alkaa kuulustella, koska tämä on pirun mielenkiintoinen. Kerro hiukan sille tasolle kuin voit aina, mutta kerro, miten te olette rakentanut tämän niin kuin coachingin frameworkin ja sitten se, että mä varmistan, että teidän coachit on kaikki sisäisiä. Eli kaikki coachit on sisäisiä. Joo. Ja mun täytyy sanoa, että tämä idea siis tuli meidän ylimmältä johdolta. Joo. Eli he pyysi, että voidaanko rakentaa meille tämmöinen coachausverkosto. Miten te olette tehnyt sen tavallaan frameworkin? Miten te varmistatte, että siellä käydään samoja asioita, että se kieli on yhteinen? Ihan siis, niin kuin, mua kiinnostaa arjen taso, koska tämä on tavallaan, mun mielestä tässä on 2 superhienoa juttua. Tämä kertoo siitä johdon sitoutumisesta, ja toinen on se, että kun teillä on sisäiset coachit, niin miten se organisoidaan, miten te kokoonnutte, kerro hiukan siitä. Eli meillä on tosiaan coacheilla ihan bi-weekly, eli joka toinen viikko tavataan yhdessä, jaetaan kokemuksia,
Coachaukset on aina luottamuksellisia, mutta jaetaan sen verran, mitä pystytään. Ja samalla sitten myös sovitaan, että vaikka seuraavalla kerralla kaikki käyvät läpi tämmöisen tietyn asian tai tietyn teeman yhdessä coachattavien kanssa. Joissain kohdissa me ollaan myös siirrytty pienryhmäcoachaukseen, eli ei ole välttämättä vain yksi johtoryhmän jäsen, vaan saattaa olla 2-3, ja sitten he pystyvät siinä myös keskenään jakamaan näitä ajatuksia. Ja nyt sitten me ollaan otettu tämmöisiä johtoryhmien työpajoja, eli nimenomaan laajennettu sitä henkilökohtaista näkemystä siihen organisaatiotasoon. Ja ne on ollut tosi suosittuja. Me ollaan itse asiassa nyt levittämässä tätä johtoryhmätyöpaja-ajatusta myös kaikkiin muihin meidän organisaation johtoryhmiin. Miten teillä on 15 000 työntekijää, te olette tosi iso ja merkittävä yritys Suomessa. Miten te tavallaan hallitsette ja viette eteenpäin sitä työn murrosta? Johdon rooli on tietysti ihan älyttömän tärkeä, siitä voidaan vielä pureutua siihen vielä lisää, mutta miten te tavallaan johdatte sitä työn muutosta sitten läpi kaikkien 15 000 ihmisen? Tämä onkin hyvä silta, koska ei tämä olisi ollut mahdollista ilman johdon mittavaa tukea. Eli ihan alusta asti, siitä kun mäkin tulin OP:lle töihin, niin on ollut lupa tehdä, lupa suorittaa. Ja toki mun oma tausta siinä, että ollaan tehty teknologia, transformaatiota, viety ihmisiä läpi muutosten, on siinä osittain auttanut. Mutta ehkä tässä tekoälymuutoksessa se nopeus ja se, että ei ole tarvinnut tuputtaa, vaan ihmiset on tullut luokse ja oikein huutamalla pyytäneet, että saanko lisenssin ja saanko käyttää ja saanko koulutuksia. Eli meillä on ollut siinä semmoinen pieni ydintiimi, joka sitten on paljon tehnyt viestintää, erilaisia koulutuksia, tilaisuuksia, ihan Copilot varteista tosiaan tämmöisiin koko päivän tekoälytyöpajoihin, paljon intrauutisia, tukiryhmiä, tekoälylähettiläitä, eli niin kuin hyvin laajalla skaalalla tuettu ihmisiä. Pyritty löytämään ne tavat, joilla me tavoitetaan. On se sitten asiakaspalvelija siellä pankissa tai sitten joku johdonjäsen siellä konttorilla. Tekoälylähettiläät. Toi oli semmoinen, mistä te olette kertonut 500 tekoälylähettilästä. Kerro lisää. Me alettiin viime syksynä tekoälylähettiläsverkosto ja meillä on nyt vajaassa vuodessa kasvanut se yli 500 ihmiseen. Ja meillähän on OP Pohjola-tasoinen verkosto, eli tavataan muutaman kerran kuukaudessa, pidetään koulutuksia, esityksiä eri teemoista ja siellä on sitten itse asiassa kuulolla aika iso osa näistä 500 ihmisestä. Tavoitteena on, että he sitten ottaa sen opin, idean, kotitehtävän, heilläkin on kotitehtäviä, ja vie sen sitten sinne tiimeilleen. Eli tuodaan sitä tekoälyä, niitä käyttötapauksia taas askeleen lähemmäksi sitä tiimin arkea. Millaisia teemoja vaikka näissä voisi olla tai on ollut? Me ollaan lähdetty ihan perusteista. Ihan siitä, mitä työkaluja meillä on, mitä saat käyttää. Me ollaan finanssiala hyvin säädelty ala, mitä saat tehdä, mitä et saa tehdä. Mutta sitten kun tämä käyttö arkipäiväistyy, niin sitten ollaan menty esimerkiksi agentteihin, näin rakennat omat agenttisi, tai että miten tiimin omia prosesseja voisi kehittää tekoälyn avulla. Ja nyt sitten kysehän ei ole pelkästään tekoälystä ja uusista ominaisuuksista, vaan me ollaan myös valmennettu näitä lähettiläitä esimerkiksi fasilitointitaidoista tai prosessijohtamisesta. Eli tavallaan annettu heille paljon muutakin valmiuksia viedä nimenomaan sitä muutosta eteenpäin siinä omassa tiimissään. Miten me ollaan keskusteltu itse asiassa varmaan jokaisessa jaksossa tällä tuotantokaudella siitä, että mikä johdon rooli on. Ja teillä on toki mahtava kuulla, miten teidän johto on tässä muutoksessa mukana ja sitten miten te coachaatte heitä. Mutta miten sun näkökulmasta, mitä asioita johtajan pitää osata tekoälystä, jotta osaa johtaa sitä? Tuomas Nyström taisi sanoa, että et voi johtaa jotain, mitä et ymmärrä. Et mitä sun mielestä johtajan pitää ymmärtää? Ja tähän tulee tämmöinen amerikkalainen vielä intro kysymykseen. Etenkin kun työelämän sosiaalisen median mukaan, niin sä oot Timo Ritakallion coach ja Timo on todella näkyvästi ollut tämän asian edelläkävijä, niin erityisesti tästä kulmasta haluan kuulla. Kyllä, just näin. Ja tosiaan olen Timon coach ja
ehkä se on myös hyvä yhdistelmä tässä siinä mielessä, kun olen vetänyt sitä meidän tietotyön tekoälytransformaatiota, niin samalla sitten on säilynyt semmoinen sparraus yhteyspuolina toisin, että mihin ollaan menossa ja mitä kaikkea vielä pitäisi tehdä. Ja kyllä mä niin itse näkisin sen, että johtajan pitäisi ymmärtää aika paljon siitä muutoksesta. Eli ei välttämättä tarvitse tietää kaikkia uusimpia kielimalleja tai teknologioita, mutta enemmän siitä, että miten työ tulee muuttumaan omassa organisaatiossa, oman organisaation rooleissa. Jos on, niin kuin me ollaan asiakasyritys, niin miten meidän asiakkailla, miten heidän käyttäytyminen tulee muuttumaan, miten se muuttaa taas vaikka meidän organisaation toimintaa. Eli aika paljon se menee ehkä siihen muutoksen, tulevaisuuden ennakoinnin, siihen varautumisen puolelle. Mutta totta kai sitten puhuin niistä yhteisistä termeistä ja yhteisistä näkemyksestä, niin on muutosta myös vaikea johtaa, jos ei ymmärrä, mistä puhutaan, myös teknisesti tietyllä tasolla. Eli ymmärretään esimerkiksi omassa organisaatiossa, mitä teknologioita meillä on olemassa käytössä, mitä ne mahdollistaa nyt ja mitä ne mahdollistaa ehkä tulevaisuudessa. Oletteko rakentanut agentteja yhdessä? Itse asiassa meillä on ollut kyllä myös johtokunnalle agenttien rakennustyöpajoja. Joo. Se on jotenkin semmoinen, mistä on ehkä keskusteltu, että tavallaan varmaan se yritysjohdon rooli ei ikinä tule, ei sellaisia suuria agenttien toteuttajia välttämättä ikinä tule, mutta onhan se tavallaan se avaa niin hyvin sitä, että miten se teknologia toimii, että kun jonkun asian itse omin käsin rakentaa, niin kyllähän siitä saa ihan erilaisen otteen siihen kuin se, että joku vaan näyttää sulle ja demoasioita. Ja tämä on ehkä semmoinen, kun johtoryhmien kanssa tehdään, niin se, että me usein luiskahdetaan sinne, että niin miten tämä työ, niin kuin puhutaan tavallaan, mä en nyt väitä, että he irtaantuu niin kuin tavallaan, että niin kuin tiimien työ, mutta siinä tulee se, että miten pysähdytään, mitä työtä sinä teet johtajana, miten tämä johtoryhmätyöskentely, miten tässä voit hyödyntää ja sitten tavallaan tuodaan niitä ihan samalla tavalla kuin sinne kenen tahansa arkeen, niin sidottuna siihen, että miten se todella muuttuu ja silloin kun tulee sitä, että okei, että tässä on niin kuin näin iso muutos käsillä, niin tavallaan se havahtuminen. Yksi tämmöinen suosittu käytännön harjoitus, mitä me ollaan tehty monessa meidän ylimmän johdon työpajassa ja koulutuksessa, on se, että avataan seuraavan viikon kalenteri. Sieltä valitaan yksi tapahtuma, esiintyminen, joku kokous. Ja sitten me mietitään yhdessä, että miten nyt tekoälyn avulla siihen valmistaudun. Ja tämä on ehkä niin kuin silmiä avaava senkin vuoksi, että aika moni tulee johonkin vaikka koulutukseen vähän niin kuin anteeksi pyydellen, että no mä nyt oon tämmöinen peruskäyttäjä, että ei mulla nyt ole agenttifarmia tuolla vielä, eikä tarvikaan olla. Koska kyllä tässä niin kuin ajan hetkessä ja näillä meidän työkaluilla, niin se suurin käyttötapaus on se työarjen vaikka esitysten valmistelu. Mä ehkä tässä kohtaa nappaan semmoisen, nyt mennään tuonne muutosjohtamisen nörtteilyyn, mutta mennään. Muutosjohtamisen yksi työkalu tai sen hahmottamiseen on Proskin ADKAR, eli portaat awareness, hahmotus, desire, halu, knowledge, tieto, ability, kyky, reinforcement, vaikkapa kertaus. Ja kun paljon erilaisia organisaatioita nähneenä, niin jotenkin tämän tekoälyn ja erityisesti tietotyön tekoälyn osalta, niin tosi monet organisaatiot hyppäsivät siihen tietoon. Et nyt meillä on Copilot-lisenssit tai ChatGPT ja tässä on koulutuksia. Ja sieltä jäi kokonaan tämä hahmotus ja halu pois. Niin kuin tavallaan sen rakentamisessa, niin vaikka niin kuin kuvasitkin sitä, että varsinkin siihen työn muutoksen, mikä koskee jokaista, että siihen on imua, mutta millä tavalla te rakennatte tätä hahmotusta ja halua siihen, että ihmisillä on kanava auki siihen ja kanava ja kalenteri auki siihen tiedon vastaanottamiseen ja tiedon yhdessä luomiseen? Ehkä vähän tuossa viittasinkin siihen, että
tässä tekoälyn muutoksessa tämä A ja D aika pitkälti niin kuin jäänyt paitsioon sen takia, että se on tullut ihmisiltä luonnostaan, Joo. mutta ei välttämättä kaikilta, eikä välttämättä niin nopeasti. Ja tähän oikeastaan meidän vastaus on ollut se massiivinen panostus sisäiseen viestintään. Me myös pidämme ulkoista viestintää meidän sisäisenä viestintänä. Esimerkiksi meidän linkkaripostauksia lukee todella vahvasti meidän omat työntekijät. Eli luodaan vähän sitä meidän omaa sisäistä hypeä uutisoinnilla, tietoiskuilla, viestinnällä. Ja sitten kyllä se myös meidän johdon viestintä tässäkin näkyy, että hei, nyt tyyppi täällä puhui tämmöisestä asiasta, että milloin tämä tulee meille. Niin siihen ollaan panostettu aika vahvasti ja se sitten näkyy kyllä siinä imuna. Te olette tehnyt valtavan paljon nyt tässä niin kuin arkipäiväisessä AI:ssa ja tietotyöntekijän AI:ssa. Mainitsitte, että teillä on agentteja paljon käytössä, teillä on oma sisäinen chatti-agentti käytössä. Te olette tehnyt näitä johtoryhmän coachaamista. Mitä on nyt seuraavaksi? Mitä teillä on niin kuin seuraavia asioita, koska paljon on jo tapahtunut, mutta nyt jos katsoo sitten eteenpäin, niin minkälaisia asioita te tällä hetkellä suunnittelette? Niin meillähän nyt oikeastaan on se tilanne, että kaikki käyttää. Eli meillä on, jos katsoo meidän raportteja tai katsoo meidän henkilöstökyselyä, niin käytännössä kaikki jollain tavoin käyttävät aktiivisesti työssään tekoälyä. Mutta sehän, että ihminen käyttää tai sanoo käyttävänsä, ei välttämättä kerro vielä hirveästi. Ja sitten se seuraava askel tästä on se käytön syventäminen. Se voi sitten olla vaikka niiden prosessien kehittämistä, ehkä jopa niiden liiketoimintaprosessien kehittämistä, mikä on ihan oma monimutkaisempi lukunsa. Tai sitten ihan sitä, että me saadaan yhä enemmän siihen omaan työrooliin liittyviä käyttötapauksia. Ja toki myös teknologia kehittyy, että eiköhän meillä joskus vaikka Copilot Cowork ole käytössä. Ja sitten se on ehkä se tietotyön tekoälyn seuraava taso. Miten te näette, kun tämähän on toki murros, meistä jokainen näkee paljon näitä työvälineitä omassa arjessa ja käyttää paljon omassa arjessa ja sittenhän se tavallaan haastaa myös asiakasrajapintaa, koska odotukset kasvaa koko ajan, kun näitä tavallaan palveluita on niin paljon saatavilla. Miten te näette teidän roolin tässä niin kuin asiakaspalvelurajapinnassa? Meillä on OP:llä tämmöinen oma innovaatioyksikkö, OP Lab, ja siellä tehdään muun muassa tulevaisuuden tutkimusta ja monenlaista innovointia, etenkin sinne asiakasrajapinnan suuntaan. Miten kuluttajakäyttäytyminen muuttuu, mitä tuolla vaikka Rapagon toisella puolella nyt jo tehdään, miltä se tulevaisuus näyttää, kun agentit vaan keskustelee keskenään asiakkaiden meidän välillä. Eli tavallaan meillä on kyky varustautua siihen erilaisiin asiakkaiden odotuksiin tai asiakasmatkan muutokseen. Ja näitä sitten ollaan tuotu vaikka niihin meidän johtoryhmän työpajoihin. Eli niin kuin hyvin lähelle sitä, että nyt tilanne on tämä, mutta tulevaisuudessa aivan uudenlainen. Miten me voimme siihen nyt jo varautua? Mulla on myöskin teema, mihin me usein palataan. Miten te mittaatte sitä tekoälyn tuomaa hyötyä ja erityisesti vielä työntekijäkokemuksen näkökulmasta? Meillä on tekoälyn 7 strategista hyödyntämisaluetta, eli ollaan ihan organisaatiotasolla valittu tietyt teemat, joissa me halutaan panostaa tekoälyyn. Ja 6 niistä liittyy nyt asiakasprosesseihin, asiakasrajapintaan, ja 7 on työntekijäkokemus. Ja me ollaan alusta asti mitattu säännöllisesti sekä kyselyillä että raporteilla esimerkiksi meidän tekoälylisenssien hyödyntämistä, käyttöastetta, promptien määrää, sikäli kun se kertoo jotain tai ei kerro. Eli on paljon sekä tämmöistä kvantitatiivista mittarointia että sitten myös kvalitatiivista. Ja esimerkiksi meidän henkilöstötyytyväisyyskyselyissä, jota tehdään kerran 2 vuodessa, niin me ollaan nyt jo huomattu, että viime syksystä tähän kevääseen esimerkiksi se, että kuinka hyödylliseksi tekoälytyössä koetaan, tulos nousi ihan valtavasti. Ja myös meillä oli havaittavissa se nyt sitten tässä meidän kevään mittauksessa, että tekoälyn hyödyntämisellä ja työntekijäkokemuksella, erityisesti tämmöisellä drivilla, mitä me siitä mitataan, niin oli tämmöinen tilastollisesti todistettava positiivinen yhteys. Okei.
No, mä voin sanoa, että tämä on ison talon etuja, että pystyy mittaamaan ja tietysti, että N on riittävän iso, että siihen pääsee kiinni. Niin. Joo, ja meillähän on tuolla meidän HR:ssä oma tilastotieteilijä, joka sitten tätä datamassaa analysoi, eli pystytään hyvillä mielin sanomaan, että nämä meidän tulokset ovat tilastollisesti merkittäviä, että ei ole vaan musta tuntuu. Mun mielestä on mahtavaa, koska paljon nyt kun on tavallaan käynyt läpi sitä dataa, että miten tekoäly vaikuttaa ihmisten työskentelyyn ja siihen aina liittyy semmoista varausta, minkä säkin mainitsit, niin pääsääntöisesti on tosi paljon tutkimusdataa siitä, että se muuttaa asioita positiivisen, että ihmiset on tyytyväisiä, kun ihmiset käyttää tekoälyä, ihmiset on innostuneita, kun ne käyttää tekoälyä ja kyllähän me tiedetään, että se muutos on sellainen, että se herättää varausta myös ihmisissä, mutta se on mun mielestä tavallaan mahtava asia, että aina kun tehdään tällaisia asioita, mitä tekin olette mitannut, että miten se vaikuttaa jokapäiväiseen työhön, niin se on positiivista. Mutta miten sä itse käytät tekoälyä? Mitkä on sun tällä hetkellä, jos on tämmöiset vinkit? Mitä sä itse opiskelet tai opettelet tai mitkä on sun tämmöisiä niin kuin jokapäiväisiä käyttökohteita? Itse asiassa mä käytin viimeksi tekoälyä, kun mä tulin tänne aamulla. Mä avasin mun Outlookin, avasin tämän kokouksen katsoakseni osoitteen. Mutta itse asiassa siinähän on valmistaudut tekoälyn avulla ja sieltä tuli ihan sikahyviä pointteja. Sieltä tuli ihan suoraan, että tässä on 3 pääviestiä ja tässä on sun esittelyteksti. Ja kun puhuttiin siitä, että ehkä 2-3 vuotta sitten Copilot oli vähän köpönen, niin täytyy sanoa, että noi kyllä oli kaikki semmoiset, että mä olisin oikeasti voinut ne tässä sohvalla nyt sanoa. Eli paljon kokouksiin valmistautumiseen, esitysten valmistautumiseen. Ja ehkä nyt, kun Copilotissa meilläkin on tämä edit mode, eli ehkä näin vihdoin 2 vuoden jälkeen se osaa muokata PowerPoint-slideja tai osaa muokata Exceliä, niin se on semmoinen, mitä nyt on tosi vahvasti käyttänyt. Eli paljon kun elämä pyörii keskusteluiden PowerPointien ympärillä, niin toki siinä sitten myös on se työarjen tekoäly aika vahvasti mukana. Mainitsit aikaisemmin, kun puhuit siitä HR:n roolista, niin kun me eletään kuitenkin muutosta, joka on millä tahansa mittarilla sangen nopea, niin mitä haluaisit kertoa siitä yhteistyöstä, mitä te tekoälyyksikön ja teidän HR:n ja erityisesti Learning and Development kanssa teette? Et millä tavalla löytyy yhteinen sävel siihen, että kellotaajuus on riittävän nopea? Ai vitsi, nyt me päästään mun lempiaiheeseen. Meillähän tekoälyn muutosta johdetaan yhdessä IT ja HR:n kanssa. Eli meillä on IT:stä Casimir Hirn ja HR:sta Hanna-Kaisa Länsisalmi, jotka on sitten johdon sponsoreita tälle koko muutokselle. Ja se, että me uutisoidaan, viestitään tekoälystä, niin siinä on aina molemmat näkökulmat mukana. Ja vaikka sitten ehkä meidän yksikkö edustaa sitä teknologiaa ja tietotyön muutoksen läpivientiä, niin meillä on esimerkiksi yhteiset tavoitteet meidän HR:n osaamisen kehittämisen kanssa. Siihen liittyy tekoälyverkostoa, siihen liittyy viestinnän tavoitteita ja myös tämä työntekijäkokemustavoite on yhteinen meillä ja HR:llä. Miten te olette organisoitunut tuon niin kuin ympärillä? Tuo on tosi mielenkiintoinen aihe, koska musta tuntuu, että se on semmoinen vähän niin kuin ikuisuushaaste tämä, että miten IT ja IT-muutos, niin kuin sä alkuun jo sanoit, niin miten te olette käytännössä sitä työtä organisoinut? Eli meillä on työryhmiä, jos on jäseniä eri puolilta organisaatiota. Meillä on tosiaan HR:ssä on muun muassa tätä osaamisen kehittämisen puolta, mistä löytyy ihmisiä. Meillä on tämmöinen uudistajat-verkosto, eli OP-ketterästä jäänyt tämmöinen laaja coachiverkosto. Ja muun muassa heidän kanssa me ollaan tehty yhteistyötä, meidän johdon coachit tulee sieltä, ja me ollaan nyt myös valmennettu näitä kaikkia coacheja pitämään tämmöisiä näitä vastaavia työpajoja sitten omissa tiimeissään. Eli on ihan niin kuin systemaattista yhteistyötä. Meillä on yhteinen tiekartta jopa tämän yhteisen tavoitteen osana. Kun tietää ja vähän tuntee teidänkin organisaationne, niin työ ei tekemällä lopu, että sitä on riittävästi. Miten sä itse, mitkä on medioita tai miten sä itse seuraat teidän ulkopuolelta sitä muutosta, missä mennään ja mistä sä saat virikkeitä omaan työhön? No mä olen aika aktiivinen linkkarissa,
Ja tokihan linkkaria selaamalla löytää kaikenlaista, aika paljonkin hypeä. Mutta ehkä mä oon tässä viime aikoina huomannut, tai sitten algoritmi on muuttunut paremmaksi, että sieltä alkaa tulla tätä työn muutokseen ja siihen ehkä tämmöiseen tietotyön tekoälyn seuraavaan vaiheeseen liittyviä artikkeleita, inspiraatiota. Mutta mun onni on se, että enhän tosiaan tee tätä työtä yksin, vaan meillä on ne coachit, meillä on meidän tiimi, meillä on paljon osaajia ympäri taloa ja paljon tiimejä, paljon chattiryhmiä, paljon keskustelukanavia, missä jaetaan tietoa enemmän kuin varmasti itse ehtii lukea. Ja se hype on aina eri asia se, että nyt on uusin kielimalli ja nyt on joku paras uusin teknologia. Kuitenkin se todellisuus, missä me eletään isona finanssialan organisaationa, niin meillä on tietyt raamit, joissa me toimitaan. Ja se, että tuolla jossain somessa huudellaan sen jonkun DeepSeekin perään, niin ei se meidän työarkeen ihan hirveästi vaikuta. Ja tämä on varmasti kaikki isojen organisaatioiden vielä, missä mennään regulaatiosliderilla toimialalla, niin tunnistaa tämän. Meillä on podcastin kuulijoista suuri osa tekee tätä tekoälytransformaatiota omissa organisaatioissaan. Karoliina, mitkä on sun top 3 vinkit? Ai vitsi, mun pitäisi varmaan tosi tyylisesti vastata, että hallintakuntoon. Mitä se tarkoittaa? Mutta se on itse ihan totta. Eli tavallaan vaikka mekin ollaan säädelty organisaatio ja mehän ollaan silti tehty se valtava, iso, nopea, aika nopeakin muutos meidän organisaatiossa, niin sen on mahdollistanut se, että meillä on ne perusteet kunnossa. Eli on esimerkiksi vaaditut hallintamallit, dokumentaatiot, ja sen avulla myös me pystytään tosi turvallisesti ja vapaasti toimimaan niiden meidän omien rajojen sisällä. Niin se on nyt ehkä se tylsin, mutta oikeasti aika tärkeä vastaus. Toinen mun mielestä on se johdon tuki. Eli miten me saadaan sieltä organisaation tarpeeksi ylätasolta, mieluiten ylimmältä tasolta, se todella vahva visio, suunta, että tänne me mennään ja sitten lupa toimia, toteuttaa se kohti sitä suuntaa. Ja johdon tuessa me käytiin jo sitä läpi, että siellä se, että esimerkiksi teillä tämä coachaus, pienryhmä, niin että siellä myöskin johdolla on yhteinen kieli ja kokemus siitä tietotyön tekoälystä arjessa. Kyllä. Ja ehkä kolmas on se rohkeus. Eli ensinnäkin rohkeus tunnustaa, että tämä muutos koskettaa kaikkien rooleja, myös minun omaani, miten minun oma työni muuttuu. Ja se uteliaisuus sille, että no lähdetään niiden meidän sääntöjen sisällä rohkeasti kokeilemaan, ideoimaan, testaamaan. Annetaan aikaa sille oppimiselle ja yhdessä tekemiselle. Niin kyllä ehkä noilla 3 pääsee jo aika pitkälle. Musta on jotenkin mahtavaa, kun sanoit tämän rohkeus, ja mun mielestä sitähän tämä nimenomaan vaatii, koska moni näistä asioista me tehdään, niin näitä ei ole aikaisemmin tehty. Onko jotain semmoisia tilanteita, mitä sä voisit jakaa, missä sitten tavallaan, mitkä ei ole ollut helppoja, että jos teillä on tullut niin, että asioita ei ole saatu eteenpäin ehkä sillä tavalla, kun oltaisiin haluttu, tai ihmiset ei ollut niin valmiita lähtemään muutoksia. Miten te olette niistä tilanteista selvinnyt? Me ollaan nyt aika paljon puhuttu psykologisesta turvallisuudesta ja turvallisen tilan luomisesta, koska kun me puhutaan tekoälymuutoksesta, niin etenkin julkisesti se puhe helposti menee siihen, että tekoäly korvaa työpaikkasi ja asiantuntijuutesi ja niin kuin tämän tyyppiseen puheeseen. Ja me halutaan sitten luoda tilaa myös niille kysymyksille ja epävarmuuksille. Me lanseerattiin tämmöinen huolinurkka, mihin ihmiset ihan oikeasti voi tulla kysymystensä kanssa avoimesti keskustelemaan. Ja ehkä niin kuin tämän tyyppiset toimenpiteet meillä on vähentänyt sitä, mä en nyt ehkä muutosvastarinta-sanasta sinänsä pidä, mutta sitä, että jokaiselle oppijalle, myös niille hitaimmille, on oma paikkansa ja tuetaan myös sitä heidän matkaa. Ja otetaan kaikki mukaan, koska tämä koskee kaikkia. Kyllä, ennemmin tai myöhemmin. Tänään Tekoäly nyt podcast käsitteli kaikkien suureksi yllätykseksi tekoälyä ja tekoälytransformaatiota monella kantilla nimenomaan siitä, että miten iso organisaatio, sen arki, johdon tuki ja miten sitä tietotyön tekoälyn transformaatiota eletään todeksi. Tänään meillä studiossa Karoliina Kettukari, OP Pohjolan tekoälyyksikön johtaja. Kiitos oikein paljon vierailusta. Kiitos, oli oikein mukava olla täällä. Kiitos Karoliina.